Konteksti käsittää kaiken meitä ympäröivän maailman. Kyse ei ole vain sanoista, vaan koko tilanteesta. Kuvittele leikkiviä lapsia. Heidän naurunsa, eleensä ja kulttuuritaustansa vaikuttavat kaikki heidän viestintäänsä. Heidän tunteensa ja yhteinen tietonsa muuttuvat jatkuvasti jokaisen hetken myötä. Se on enemmän kuin kielellistä. Se on myös katseen käyttöä, eleitä, kehon liikkeitä sekä sosiaalista ymmärrystä. Jokainen hetki rakentaa kontekstia. Pragmaattinen kommunikaatio syventää vuorovaikutusta. Lasten leikkiessä heidän naurunsa ja puheensa täyttävät ilman. He eivät vain leiki, vaan viestivät, välittävät ajatuksiaan, tunteitaan ja toiveitaan. Keskustelussa jokainen osallistuja tuo esiin oman näkökulmansa. Pragmaattisessa kommunikaatiossa keskeistä on tilanteen tulkitseminen ja kielen sopiva käyttäminen kyseisessä hetkessä. Kyse ei ole vain asioiden välittämisestä puheella, vaan kommunikatiivisesta yhteyden luomisesta. Tarvitsemme pragmaattista kommunikaatiota arjen erilaisissa tilanteissa.